Moro! Tässä videossa minä pelaan TikTok-pelejä. Ja kannattaa katsoa video loppuun, sillä siellä on ohjeet, miten voi osallistua arvontaan. Tällä kertaa valitsin tämmöisen pelin nimeltä Crazy Sheep. Tässä pitää tehdä tosta tunnelista sopivan kokoinen ja saada lammas hypättyä sinne. Se oli aika helppo, mennään seuraavaan tasoon. Tässä on vähän sama idea, tunnelista pitää tehdä sopivan kokoinen ja lampaan pitää päästä siitä. Tää vaikuttaa aika helpolta. Tässä oli jo vähän haastetta, mutta mikähän se seuraava on? Miten muka noi kaikki palikat pitäis pysäyttää? Tää on legit mahdoton. Tässä saattaa kyllä mennä hetki. Mun on oikeesti pakko laittaa videon nopeudeksi joku 4x, kun tästä tulee kestää niin kauan. A few moments later. Mä oon pelannut jo niin kauan, oisko nyt voitto? Yes, vihdoin voitin. Heti kun mulla tulee 1000 tilaajaa täyteen, järjestän ison arvonnan. Ja teen siitä videon. Jos haluat osallistua arvontaan, tilaa kanava ja kommentoi mitä arvoisin. PS, ilmoitan mitä arvon ennen arvontaa, mutta moro!